No niin, apukuskin penkin alle on nyt tehty uusi tämmönen jalusta. Mä tähän pokkasin konevasaralla, paukutin nämä jäljet ja sitten tuossa alasimella ihan vaan otin tämmösen renkaan tonne alle ja pallomaisella alasimella tai tämmöisellä meistillä, mikä se nyt sitten olisikaan, niin löin siihen toiselta puolta, niin sain siihen tuommoisen kuopan, niin aika hyvä jäykiste tuli. Toisella puolella on samanlainen. Ja sitten tähän tein tämmöisen pullistuman. Siinä mahtuu kulkemaan, kun täällä on tää turvavyön kiinnikkeet, niin se mahtuu kulkemaan tuossa noin. Ja tänne tulee etureuna vielä sitten saranointi. Eli kun tää sitten kääntyy tuosta toi eteen pois tieltä, sitten kun tarvitsee jotakin kuljetella. Ja sitten tänne tulee säilytystila tänne penkin sisälle. Eteen en tehnyt pokkausta. Nämä sivut on 1 millistä peltiä, mutta tämä on 1,25 peltiä tämä etuosa. Siihen tuli tukevuutta riittävästi. Ja tässä näkyy ne pokkaukset aika mukavasti. Aika hauska. Tuossa oli tommonen Ikealta ostettu laatikko. Tää oli mulla tämmönen mittaa ajattelin, että tämä voisi olla mahdollisesti tuolla sisällä sitten. Siinä voisi olla kauppakassit ja tämä sitten tästä kääntyy ylös kojelautaa vasten. Sellainen projekti, yllättävän pitkään mennyt. Mä tätä nyt tehnyt, mistähän saakka? No kyllä me sitä nyt on tässä puolipäivästä saakka ja kello on nyt kumminkin 9:30 illalla ja no ei me nyt ehkä ihan puolipäivästä, mutta kumminkin aika pitkä. Mulla sattui semmonen hassu juttu tossa ei se nyt näy ulkona pimeetä, mutta voihan mä kokeilla. Täällä on rakas meke. Niin mä lähdin käymään tuolla museolla katsomaan. Mulla tulee semmonen museon oviprojekti tässä viikon päästä työn alle. Ja kovalla kiireellä mä imuroin autoa ja sitten imuri osui tuohon kupariputkiin, joka oli näiden lämpöpattereiden välissä, niin se hemmetti irtos se putki näistä tuosta patterin päästä. Aivan törkeä hyvin tehtyjä liitoksia. Ja se olisi voinut aueta ihan milloin tahansa, missä tahansa, jossain pahimmillaan jossain ihme Norjan reissulla, jos joskus sinne saakka päästäisiin. Mutta nyt täällä on kupariputkea niin maan perusteellisesti ja näitä pattereita pitkin pihoja. Mutta onpahan nyt sitten ainakin eikä kertaa sivuikkunakin auki täällä. Pitääpä mennä laittaa kiinni, täällä sataa vettä. No täällä nyt ei ole kyllä muuta kuin pimeyttä ja pölyä. Täällä oli otsonaattori yhtenä päivänä eilen käynnissä ja kyllä raikastui huomattavasti. Se on uskomaton. Täällä oli semmoinen dieselin ja kaiken haju. No nyt täällä on sitten, tää on kyllästetty lattiat, sitä pulppus tuolta siis patteriassa kiersi jäähdytysneste, niin siitä oli aika monta litraa, niin se nyt sitten valui pitkin poikin täällä näitä lattioita. Ja mä mietin tuossa jonkun aikaa jo, että pitäisiköhän nämä sittenkin jättää nämä vanhat vanerit tänne, niin nyt ne lähtee. Eli sinne tulee 20 millinen uretaani sinne väliin ja 12 millinen vaneri alla. Sitten tulee 20 milliä uretaania ja sen jälkeen tulee vaneri siihen päälle ja sitten siihen tulee noi kiskot, että siihen saa kiinni, mitä sitten haluaakaan. Mutta on tyhjä. Ai niin, nyt se kattolukku piti laittaa kiinni. Tääkin on vähän miten sattuu tää kattolukku. Mutta on tää kiva. Hauska projekti. No niin, hyvää yötä kaikille kansalle. Mä lähden katsomaan, miten se vaimo ja tytär voi.